nimeni on Iida Aidanpää Immonen, olen 29 vuotta vanha ja päälaji on 100 metrin aitajuoksu. Mikä 100 metrin aitajuoksussa on parasta? Siinä on 10 estettä, mitä pitäisi ylittää ja siinä on sopivasti niinku haastetta aina mukana. Et vaikka oot ennen kuin suositti ja johdat kisaan, niin voit vielä kaatua vaikka viimeisellä aidalla, niin siinä ei voi ikinä tietää, kuka voittaa ennen kuin maaliviivan yli ollaan menty. Millainen on mielestäsi onnistunut harjoitus? Hymyssä suin, kun lähtee reenistä, niin sitten tietää, että on ollut hyvä harjoitus. Voi tarkoittaa sitä, että on oivaltanut jotain uutta, mutta ihan vaan on aika fiilispohjainen urheilija, että jos on hyvä fiilis, kun lähtee reenistä, niin tietää, että on ollut onnistunut treeni.